Tää on nyt vähän harjatun näköinen tää levy tässä näin ja lisäksi se on pikkusen vinossa, että onko mahdollisesti metallit päässyt hankaamaan vasten. Sitten etu- ja takanavat oli aivan hyvä kuntoiset. Mä en lähde niille tekemään mitään. Tosi hyvät. Tää keskiö on aivan hyvä. Siinä on pikkuinen välyys niinku poikittaisessa suunnassa pyörään näin. Mutta se voi olla joku valmistajan tekemä temppu, että sinne saadaan tilaa noille laakereille, että ne pääsee pyöriin. Sitten mä huomasin, että tää vaihdevajerin kuori on täältä rikki, niin mä vaihan siihen uuden. Täällä etuvaihteessa tää alemman vaihteen rajoitinruuvi on pyöristynyt kannoiltaan ja sinne ei sovi mikään työkalu, niin mä en nyt pysty tekemään tälle mitään. Nyt on voimansiirto puhistettu ja ketju öljytty. No niin, mä oon nyt tässä kohtanut näitä vaihteita indeksoida kohilleen ja laittanut kohilleen tuon kiristysruuvi, joka säätää, että kuinka lähelle tää tulee tää rissa takarataspakkaa. Mä oon tullut siihen tulokseen, että tuo takavaihtajan korvake tää tässä välissä, joka yhdistää tämän vaihtajan tuohon runkoon, niin on vääntynyt. Ja se oireilee silleen, että kun mä oon tässä rattassa ja koitan vaihtaa seuraavalle, niin se vaihtakin 2, eli silloin indeksointi olisi liian kireellä. Mutta sitten kun mä oon tässä toisessa rattassa, niin se silloin rappattaakin tähän alempaan, eli indeksointi olisi liian löysällä. Ja tää on yleensä hyvin tyypillinen oire siitä, että takavaihtajan korvake tässä rungon ja vaihtajan välissä on vääntynyt. Nämä on runkokohtaisia, näitä saa netistä tilattua 10. Jos ne tulee 2 ruuvilla kiinni tuohon runkoon. Tuon korvakkeen idea on siis se, että se toimii heikkona kohtana tämän vaihtajan ja rungon